näkyviin. Eli täältä Teamsista löytyy tuolta yläriviltä chattia, sinne voi laittaa puheen aikanakin jo kysymyksiä ja sitten puheiden loppuosassa voidaan käydä niitä läpi. Ja kerron aluksi vähän meidän tästä Kuvata-hankkeesta. Eli Kuvataiteilijan uusi työ on hankkeen nimi, ja tämähän on osa Taiken koordinoimaa hanketta, jolla tuetaan niin kuin luovien alojen kasvua entistä kilpailukykyisemmäksi ja semmoiseksi alaksi, jolla entistä paremmin pärjättäisiin. Ja samalla kun taiteilijoille haetaan uudenlaisia ansaintakeinoja ja uudenlaisia tapoja toimia tässä yhteiskunnassa, niin pyritään lisäämään taiteen yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Eli silloin kun taide keskittyy taidemaailmakontekstiin, tapahtuu museoissa, näyttelyissä, niin samalla se yhteiskunnallinen vaikuttavuus pysyy pienenä, kun taidemaailman yleisöt rajautuvat niihin, jotka ovat taiteen kanssa tuttuja ja joilla on sellaista kulttuurista pääomaa, että he tunnistaa taiteen ja kulttuurin merkityksen omalle elämälleen. Eli tässä hankkeessa etsitään taiteelle ja taiteilijoille uusia paikkoja, uusia tiloja, uusia työtapoja ja uusia palkanmaksajia. Ja samalla tämän taiteen vaikuttavuus laajenee sitten uusille yleisöille tai uusille taiteen kumppaneille ja osallistujille. Tässä taiteen ja taiteilijan toiminnan kentän laajentumiseen liittyy tosi paljon uusia taitoja. Eli jos perinteisesti ajateltiin niin, että taidekoulutus tarkoitti sitä, että taiteilijat oppii hyviksi maalareiksi, kuvaveistijiksi, graafikoiksi, niin tässä taidekoulutuksessa on ollut keskeistä tämmöinen taidon harjoittaminen. Ja se on voinut tarkoittaa sitä, että on erityisen hyvä näkemään, havainnoimaan, on hyvä silmän ja käden koordinaatio, tai sitten niin, että hallitsee välineet ja tekniikat. Ja silloin kun taide avautuu tai siirtyy uusille toimialueille, esimerkiksi erilaisiin taideinterventioihin yrityksiin, kuntiin, maakuntataiteilijoiksi, sote-sektorille ja niin edelleen, niin taiteilijoilta tarvitaankin uudenlaisia taitoja. Ja kaikkein useimmiten ne tunnistetaan vuorovaikutustaidoiksi siten, että taiteilijat on toimimassa yhteistyössä joko muiden organisaatioiden, yhdistysten, muiden taiteilijoiden tai taiteen tilaajien kanssa. Mutta nämä taidot hyvin voimakkaasti on myös taideprojekti- ja organisaatiotaitoja. Eli toiminta on luonteeltaan projektimuotoista. Sitä suunnitellaan, sillä asetetaan tavoitteita ja sitä täytyy pystyä niin kuin muille toimijoille kuvaamaan eri muodoissa, esimerkiksi hankehakemuksissa, rahoitushakemuksissa tai yhteistyösopimuksissa. Ja tämmöiset projektinhallintataidot on vasta pikkuhiljaa tullut osaksi taiteilijakoulutusta. Niinpä tämän Kuvata-hankkeen tarkoituksena onkin täydennyskouluttaa kentällä olevia kuvataiteilijoita siihen, että yhä useammalla olisi enemmän näitä projektinhallintataitoja. Ja samaan aikaan näiden projektitaitojen rinnalle on tullut digitaaliset työkalut, jotka sitten helpottaa parhaimmillaan työtä. Eli tänään me kuullaan ja nähdään esimerkiksi budjetoinnin työkaluista. Meillä on paljon semmoisia työkaluja, jotka auttaa viestimään omasta toiminnasta, ja on erilaisia digitaalisia työkaluja, joita tänään käydään läpi. Ja nämä meidän webinaarit on tietenkin luonteeltaan lyhyitä, eli me ei voida niin kuin kaikkea koulutusta tässä antaa, mutta me jaetaan myös oppimateriaaleja ja koonteja, ja ne tulee sitten esille sinne Kuvata-hankkeen verkkosivulle. Eli me ei näitä materiaaleja tulla sähköpostitse teille lähettämään, vaan ne julkaistaan sitten tämän hankkeen kuluessa tuonne Kuvata-hankkeen verkkosivustolle arkistoksi. Ja tämä verkkosivuhan löytyy tuolta Tampereen ammattikorkeakoulun sivujen alla. Tampereen ammattikorkeakoulu on se meidän hankkeen päätoteuttaja, ja Lapin yliopisto ja Global Art Point on sitten yhteistyötahoja.
Ja jonkun verran me myös somessa sitten uutisoidaan sitä mukaan, kun uutta materiaalia tulee, että nyt on julkaistu materiaaleja tai tallenteita ja niin edelleen, joihin voi käydä tutustumassa. Tänään meillä on aiheena taideprojektin menestyksen työkalut. Eli minä olen äänessä, olen Marja Huhmarniemi, olen apulaisprofessori täällä Lapin yliopistossa ja opetan täällä muun muassa taiteen asiantuntijuuden maisteriohjelmassa, soveltavan taiteen koulutusohjelmassa ja tämmöisessä Sustainable Art and Design koulutusohjelmassa. Ja näissä kaikissa pyritään tähän samaan, että taiteen vaikuttavuus laajenee taidemaailman ulkopuolelle ja tavoittaa yhä uusia osallistujaryhmiä, kohderyhmiä, yleisöjä ja että niistä taiteen työskentelytavoista muodostuu myös uusia ansaintakeinoja taiteilijoille. Meidän varsinainen keynote-puhuja tänään on Therese Kyl. Hän on ekonomi- ja kuvataiteilija ja hän omalla työllään tukee taiteilijoita myös tässä samassa tavoitteessa sillä, että taiteella ja taiteilijan osaamisella voi tässä suomalaisessa yhteiskunnassa tai kansainvälistyvässäkin kentässä pärjätä. Ja meillä on tänään häneltä 2 puheenvuoroa. Ensin projektinhallintataidoista ja sitten lopussa taidenäyttelybudjetoinnista. Eli saadaan ihan kättä pidempää siihen, että kuinka näitä budjetteja ja kustannusarvioita ja tuloarvioita kannattaa lähteä suunnittelemaan. Ja tässä välissä Roosa Kansala, joka on meidän hankkeessa suunnittelija täällä Lapin yliopistossa, niin käydään läpi digitaalisia työkaluja menestyvään tuotantoon. Niin kuin äsken kerroinkin, niin niitä on meillä esillä. Iltapäivällä jatkuu toisella webinaarilla kello 14 ja silloin käsitellään sitten vielä enemmän näitä taiteen uusia kumppanuuksia ja tämä webinaari edellyttää erillistä ilmoittautumista. Mä toivotan teille kaikille hyvää webinaarikokemusta ja siirrän puheenvuoron Thereselle. Mahtavaa. Ensinnäkin kiitos kutsusta puhumaan näistä tärkeistä ja itselle sydäntä lämmittävistä aiheista. Ja ihan ensimmäisenä voisin jakaa tämän mun esityksen ihan pieni hetki. Ja sanottehan sitten, kun se näkyy kokonaan. Nyt näkyy oikein hyvin. Loistavaa. Eikä tosiaan, mä oon päässyt puhumaan teille tärkeästä jokaista taiteilijaa koskettavasta, kuvataiteilijaa koskettavasta aiheesta, nimittäin taidenäyttelytuotannoista ja siitä, miten erilaisilla projektihallintataidoilla voi onnistua niissä. Muutama sana ensin minusta itsestäni ja Tyynelä Gallerystä. Eli mähän toimin luovana tuottajana ja taiteilijoita valmentavana managerina. Ja olen unelma-ammattissani, olen luonut tämän oman roolini itselleni sen pohjalta, mitä olen aikaisemmin tehnyt ja kouluttautunut. Eli koulutustausta mulla on ekonomi, kuvataiteilija ja sitten mä oon myös suorittanut yrittäjän ammattitutkinnon. Ensimmäisen uran mä tein pakki- ja finanssimaailmassa Suomessa ja Ruotsissa, jossa mä viihdyin 17 vuotta erilaisissa kehittämis- ja johtamistehtävissä. Ja siellä mä pääsin tekemään erilaisia monialaisia projekteja, johtamaan moniammatillisia tiimejä. Ja Nordeassa mä sain muun muassa käydä tämmöisen tosi laadukkaan johtajuuskoulutuksen, jossa mä myöskin opin johtamaan valmentavasti asiantuntijoita ja coachaamaan. Ja nämä taidot mä oon tuonut sitten mukanani tänne kuvataiden maailmaan. Mä kouluttaudun nykytaiteilijaksi tuolla taidekoulun maassa, 3-vuotisessa koulutusohjelmassa, ja nyt mä oon ollut kuvataidealalla noin 5 vuotta, eli mä oon aika tuore tapaus täällä, mutta mä oon halunnut tuoda tämän mun osaamisen tänne taiteilijoiden hyödyksi, ja mun intohimona on taiteen ansaintamallien kehittäminen ja sitä kautta taiteilijoiden taloudellisen menestymisen edistäminen. Ja mä valmennan taiteilijoita ja mulla on myöskin manageripalveluita, eli mulla on muutamia taiteilijoita, joita mä valmennan kohti sitä heidän omaa menestystään. Mä kirjoitan myös näistä aiheista Taide ja raha -blogissa,
joka löytyy teresakyl.com-sivustolta. Ja työkseni mä teen sitten tuottajan töitä Tyynellä Galleryssä sekä Ooppera-Telluksella tästä syksystä lähtien. Ja muutama sana sitten Tyynellä Gallerystä. Eli minä ja mun puoliso perustettiin 4 vuotta sitten taideyhdistys, eli ry-muotoinen. Ja meidän lähtökohta toiminnalle on luoda nykytaideelämyksiä, kulttuurista nuorisotyötä ja sit luovan alan valmennusta tarjota taiteilijoille. Ja me halutaan olla taiteilijalähtöisiä, eli kaikki perustuu siihen, että me halutaan edistää taiteilijoiden ansaintamahdollisuuksia. Ja taidemielessä me tykätään monitaiteisuudesta ja paikkasidonnaisesta taiteesta, ja ne on usein tämmöisiä osallistavia ja myöskin moniaistilisia. Meidän galleria sijaitsee Lohjan Koisjärvellä vanhassa puutalossa 110-vuotiaassa järven rannalla, Landella. Ja mä oon perustanut myöskin tänne Tyynellä Gallerin alle tämmöisen taiteilijaohjelman, jossa mä oon valmentanut 2 vuoden ajan taiteilijoita näistä taiteen ansaintamalleista ja myöskin yhteistyökumppanuuksista ja yrittäjän valmiuksista. Ja kulttuurista nuorisotyötä tehdään yhteistyössä erilaisten nuorisotyötoimijoiden kanssa, muun muassa Lohjan kaupungin nuorisotyön, nuoritaiteen ja nuorikulttuurin kanssa. Ja tänäkin syksynä meillä on yksi projekti, se on kuin Naamiot, ja sitten me tehdään myös yhteisötaidetta. Viime vuonna tehtiin Taiteiden pyykkinaru, ja tänä syksynä meillä on Naamiot. Ötökän elämää. Ötökän elämää tehdään Ristinkoulun kanssa heidän tilauksestaan. Ja me tykätään tehdä yhteistyötä ja luoda kumppanuuksia yli kaikkien rajojen, eli ei pitäydytä siellä kuvataide eikä luovan alankaan tavallaan sektorilla, vaan luodaan yli rajojen yritysten, kuntien ja kolmannen sektorin toimijoiden kanssa yhteistyötä. Siinä lyhykäisyydessään mun tausta, ja sitten mennäänkin sinne päivän aiheeseen. Ja katsotaan, että päästään eteenpäin esityksessä. Hyvä. Ja olettaisin, että linjoilla on aika paljon kuvataiteilijoita ja muita taiteilijoita, jotka ehkä tekee taidenäyttelyitä, niin tämä liittyy pitkälti siihen. Eli kun lähdetään miettimään, että hei, haluan järjestää taidenäyttelyn, niin ensimmäisenä pitää miettiä se, että kuka sen oikein järjestää. Se voi olla joku välittäjän roolissa oleva henkilö, tuottaja, kuraattori. Se voi olla joku organisaatio, yhdistys niin kuin meillä. Se voi olla myös joku taiteilijoista muodostuva työryhmä, kollektiivi, tai mikä jottei yksittäinen taiteilijakin voi ryhmänäyttelyn nimenomaan järjestää. Ja miksi tämä roolin määrittäminen on tärkeää, on se, että järjestäjä toimii usein projektijohtajana ja vastaa sitten tästä kokonaisuuden johtamisesta ja projektisuunnitelman laatimisesta. Eli johtajuus on sikäli tärkeää, että on silloin selkeä roolijako, että kuka tavallaan pitää sen homman kasassa. Projektisuunnitelma on hyvä laatia jo ihan pelkästään siitäkin näkökulmasta, että kun sille taidenäyttelylle haetaan rahoitusta, niin se usein vaaditaan. Mutta ei vain siksi, vaan myös ihan käytännön syistä, jotta se olisi pohjana työryhmän jäsenten sekä yhteistyökumppanuuksien sopimuksille. Eli usein ne kaikki asiat pitää miettiä siellä valmiiksi ennen kuin lähdetään itse työhön. Ja tosiaan projektisuunnitelma on työkalu hahmottaa sitä kokonaisuutta, ja sitä ei kannata tehdä liian niin kuin tavallaan joustamattomaksi, vaan semmoiseksi eläväksi dokumentiksi, jota voi päivittää projektin kulun aikana. Ja sitten seuraava slaidi. No, mitä sitten sinne projektisuunnitelmaan kannattaa kirjoittaa? No ensinnäkin tähän ei tarvita mitään hokkuspokkus ihme tiedostoja tai työvälineitä välttämättä, voi ottaa ihan Google Docsilla liikenteeseen ja ihan otsikkotasolla ensin kirjata seuraavat vähimmäisasiat, mitä siihen kannattaa kirjoittaa. Eli kun puhutaan projektista, taidenäyttely on projekti, silloin alku, loppu ja silloin tietyt tavoitteet. Kirjatkaa aina ne tavoitteet. Mitä odotuksia sulla on tämän näyttelyn osalta?
Ja jos sulla on jotain mitattavia tuloksia, nekin on hyvä kirjoittaa. Ja yksi tärkeimmistä asioista on tietenkin sen taidenäyttelyn rajaus, jotta se ei lähde rönsyilemään, jolloin siitä tulee epärealistinen saavuttaa. Eli mieti teema, missä tilassa, ketä kuuluu sun työryhmään ja milloin tämä järjestetään. Aikataulun laatiminen on erittäin kriittinen asia, eli mieti se, että milloin tämä sun näyttely on, ja lähde siihen työhön hyvissä ajoin. Ja mä usein teen sillä tavalla, että kun mä oon päättänyt vaikka näyttelyajankohdan, niin mä lähden sieltä niin kuin takaperin menemään ajassa taaksepäin ja miettimään niitä välideadlineja, ja sitten mä lisään sinne väleihin riittävästi aikaa, eli buffertia, jotta siinä on liikkumavaraa niille yllätyksille ja muutoksille. Projektisuunnitelman yksi tärkeä osa on tietenkin tehtävät, miettiä, mitä kaikkea pitää tehdä tämän projektin aikaansaamiseksi, ja ne on sitten hyvä myöskin sijoittaa sinne aikatauluun. Sitten kun tehdään taidenäyttelijä, niin nehän on useimmiten ryhmätyötä, eli työryhmän kokoaminen on erittäin tärkeää, ja myös miettiä, että mitkä on kunkin tiimin jäsenen eri roolit ja vastuut. Ja näistä tulee sitten myöskin kommunikoida näille asianosaisille ja sopia niistä sopimuksiin. Täydennäyttelybudjetti totta kai erittäin oleellinen asia, osa projektisuunnitelmaa, ja siinä hyvä on tehdä realistinen, mielellään vähän pessimistinenkin budjetti, jotta se on saavutettavissa oleva, ja sitten myöskin hyödyntää sitä sekä suunnittelussa että projektin seurannassa. Eli se on työväline, josta mä tulen kertomaan tänään myöhemmin sitten vielä tarkemmin. Otin tähän vielä yhdeksi kohdaksi sopimukset. Eli muista tehdä sopimukset kaikkien osapuolten kanssa ennen työn aloittamista. Siellä jollain vähän kohisee. Joo, pikku hetki mä käyn laittamassa. Joo. Ja sopimukset, nostan tämän sen takia, koska meidän alalla sopimukset on vähän vielä lasten kengissä, ja sen takia niihin kannattaa kiinnittää erityistä huomiota. Suunnitelmassa on myöskin hyvä kirjata se, että miten projektista kommunikoidaan ja viestitään. Esimerkiksi on ihan hyvä puukata vaikka niitä suunnittelupalavereita ja follow-up-palavereita sinne kalenterin osaksi aikataulua ja miettiä, että millaisia updateja laittaa vaikka sähköpostitse tiimin jäsenille. Ja kun tämä kaikki on tehty, niin pitää vielä keskittyä siihen, että millä tavalla tätä projektia eli taidenäyttelyä markkinoidaan ja myydään, koska sehän ei itsessään riitä, että sulla on hieno näyttely, vaan totta kai sä haluat yleisön paikalle, sä haluat median huomioon ja myöskin sillä tavalla edistää niitä sun tavoitteitasi. Sitten mennään eteenpäin, ja tässä on mulla listattu vähän erilaisia huomioitavia asioita. Eli muistetaan se, että projektisuunnitelma ja budjetti, ne on eläviä ja kehittyviä dokumentteja, mikä tarkoittaa sitä, että matkan varrella tulee ihan varmasti yllätyksiä, muutoksia, joten antaa niiden kehittyä matkan varrella. Ja on ihan hyvä miettiä erilaisia skenaarioita ja myöskin luoda projektista rahoituksen mukaan helposti skaalautuva. Eli kun haetaan rahoitusta, avustuksia, yhteistyökumppanuuksia, niin kaikkia niitä ei välttämättä saa, niin mietitään sitä, että riittäisikö vaikka ne 2 avustusta, että se toteutuisi se näyttely. Etuna projektisuunnitelmassa on totta kai joustavuus, mukautuvuus ja skaalautuvuus. Ja vaikka me tehtäisiin kuinka tarkkoja suunnitelmia, niin aina on hyvä varautua yllätyksiä, koska kaikki asiat ei mene aina niin kuin on halunnut. Mutta tärkeintä tässä on se, että tarttuu ongelmiin ja viivästyksiin heti, tekee sen uuden suunnitelman ja kommunikoi sitä myös selkeästi tiimin jäsenille. Ja tässä on tämmöinen hyvä ohjenuora pattitilanteisiin, että jos sinulla tulee ongelma, sä oot sillä, että koko homma kaatuu päälle, niin mietin nämä 4 asiaa. Priorisoi, delegoi, rajaa pois tai siirrä. Ja sitten sä pääset taas eteenpäin. Ja tärkeää on myöskin iloita onnistumisista ja antaa sun tiimiläisille ja yhteisölle
yhteistyökumppaneille hyvää palautetta, luodaan hyvää yhteishenkeä. Ja lopuksi mulla on yleensä tapana kerätä myös palautetta tiimiläisiltä, jotta mä voin itse tiimin projektin johtajana kehittyä paremmaksi. Hyvä. Sitten mennäänkin katsomaan vähän projektihallinnan hyödyllisiä taitoja. Ja nämä ei ole niinkään teknisiä taitoja, vaan nämä on tavallaan ihmisen sosiaalisia ryhmätyö ja ynnä muita taitoja. No, yksi tärkeimmistä taidoista, kun sä lähdet miettimään taidenäyttelyä, on tietenkin taito asettaa realistisia ja saavutettavissa olevia tavoitteita. Ja se on taito, sitä pitää harjoitella, se ei tule syntymälahjana. Myöskin tämä, että on kyky rajata projekti. Haluaisi tehdä vaikka sitä sun tätä, mutta lähtisi rajaamaan sen aika kompaktiksi, jotta se ei lähtisi rönsyilemään, koska sitten helposti aika ei sitten riitä ihan kaikkeen. Ja kun puhutaan projektihallinnasta tai projektin johtamisesta, niin siinähän on ensisijaisesti kysymys itsensä johtamisesta. Mitä se itsensä johtaminen sitten on? No se on ihan sitä, että miten sä osaat suunnitella sun oman ajan ja voimavarojen käytön. Se lähtee ihan tavallaan arjen hallinnasta. Mennään niin yksinkertaisiin asioihin, ja se ei ole aina niin helppoa. Mutta tämä on avainsana siihen, itsensä johtaminen, miten muita voi johtaa. Totta kai organisointikyky on eduksi projekteissa ja se aikatauluissa pysyminen. Mutta liian tiukasti ei kannata pitää aikataulusta kiinni, jos näyttää, että homma ei rullaa. Nimittäin joustavuus ja kyky tehdä kompromisseja on kyllä projektihallinnassa yksi avainsana. Eli nyt me huomataan, että aika paljon erilaisia taitoja vaaditaan ja kykyjä. Älkää silti pyörtykö siellä vielä. Sitten tietenkin tärkeitä on kommunikointi, viestintä ja tiimityöskentelytaidot. Ja siinä sanon vaan sen, että näitä tehdään yhdessä näitä projekteja, joten nämä on erittäin tärkeitä. Neuvottelu- ja esiintymistaidostakin on hyötyä, kun hankitaan vaikkapa yhteistyökumppaneita projektille. Ja tuossa aikaisemmin mainitsin itsensä johtamisesta, niin se linkittyy tiiviisti tähän omien voimavarojen ja resurssien hahmottamiseen. Muistakaa pitää myös omasta hyvinvoinnista huolta. Ei ole järkevää tehdä ympäripyöreitä päiviä, siinä väsyy. Miettikää, miten käytätte oman aikanne ja energianne. Work smarter, not harder. Se on mun uusi slogan. Ja sitten jos tuntuu, että on pattitilanne, niin kannattaa ottaa se puheeksi tiimiläisten kanssa ja jakaa vastuuta ja priorisoida tehtäviä. Joskus vähempikin riittää. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin myynti- ja markkinointiosaamista on varmasti hyötyä. Sitten meillä olisi täällä vähän näitä projektihallinnan työkaluja. Rosa kertoo enemmän noista digitaalisista työkaluista, mutta tässä mä kerron, että mitä erilaisia työkaluja minä käytän. Mä oon ehkä vähän tämmöinen old school, koska mä tykkään työskennellä enimmäkseen ihan perinteisillä työkaluilla. Nimittäin tuossa jo aikaisemmin mainitsemani projektisuunnitelma on se se, mihin mä tukeudun aika pitkälti, eli kirjoitukset, erilaiset tekstit ja erilaiset laskelmat sisältäen aikataulu ja budjetin. Ja kalenteri. Mä käytän paperikalenteria ja sitten mä käytän Google-kalenteria. Ja niitäkin voi miettiä, että haluuko jakaa vaikka tiimin jäsenten kanssa tai tekeekö jonkun palverikalenterin, mitä seurataan. Totta kai sähköposti on tärkeä, mutta se ei riitä, että se on olemassa, vaan pitää myös osata sitten kirjoittaa selkeitä ja kompakteja informatiivisia viestejä. Ja niin kuin mainitsin palvereista, niin niitä on ihan hyvä buukkailla vaikka etukäteen, niin sitten ainakin sun oma projekti on priorisoitu näiden sun tiimiläisten kalentereissa. Googlen työkaluja mä tykkään käyttää.
Tämä ei ole mainos Googlen tuotteelle, vaan sen takia, että ne ovat maksuttomia enimmäkseen ja ne on helppokäyttöisiä. Ja sitten ihan perinteinen paperi ja kynä. Ja tykkään piirtää aina välillä hauskoja kuvia. Ja sitten kaikki muut sovellukset on apuna, kun edelliset työkalut on hallussa ja niitä osaa käyttää. Eli millään hienoilla projektisuunnittelutyökaluilla ei tee mitään, jos se ei ole itsensä johtamista. Nyt katkesi ääni. Kuuleeko Terese? Katkesi ääni kokonaan. Näyttääkö siltä, että Terese putosi kokonaan? Hetkonen. Mä yritän tästä nähdä, että onko hän on niin kuin, hänellä on yhteys katkennut. Eli nyt me voidaan tehdä sillä tavalla, että me odotetaan Teresaa tulemaan takaisin ja sillä aikaa mä voisin näyttää käsikirjaa, jonka mä jaoin tuohon chattiin. Eli mehän ollaan täällä Lapin-yliopistossa tosiaan kehitetty myös tätä projektihallintataitoa sillä tavalla, että miten me voidaan sitä opettaa aikaisempaa paremmin. Ja jos Roosa sitten huikkaset, että jos Terese pääsee takaisin, niin mä annan saman tien sitten puheenvuoron Tereselle. Mutta tässä, kun Tereseä odotellaan, niin sillä aikaa voin kertoa, että meillä todella on tämä käsikirja tähän kuvataidekasvatuksen ja soveltavan taiteen projektitoimintaan. Ja tämä löytyy kirjastoista, eli me ollaan lähetetty tätä ihan kunnallisiin kirjastoihin ja ammattikorkeakoulujen kirjastoihin, ja lisäksi tämä löytyy verkosta. Ja meillä on hyvin paljon samanlaista asiaa kuin tässä Teresankin puheenvuorossa, mutta sen lisäksi tämmöistä taustoittavaa ajatusta siihen, että kuinka tämä taide itsessään muuttuu sitä mukaan, kun se muodostuu tämmöiseksi projektimuotoiseksi. Projektimuotoinen toimintahan on taiteilijoille tuttua myös niin kuin näyttelyprojekteista, eli kuvataiteilijoille. Eli kuvataiteilijat koko ajan työskentelee hyvin projektimuotoisesti, kun he suunnittelee, hakee rahoitusta näyttelyprojekteihin. Ja tosi useasti siellä täytyy myös tehdä se raportti. Ja mikä sitten tässä tavallaan muuttuu, kun ollaan menossa kohti uusia ansaintakeinoja, niin on keskeisesti se, että ne yhteistyötahot on niin moninaistuvat. Eli voi olla, että täytyy opiskella niin kuin uusia kieliä, jos ollaan tekemisessä vaikka arkkitehtuurin, ympäristörakentamisen, sisustussuunnittelun kanssa, niin silloin taiteilijoiden täytyy ottaa haltuun niiden sidosryhmien ja yhteistyötahojen toimintatapoja ja kenttiä. Ja sen lisäksi, että rahoituksia haetaan näiltä taiteen perinteisiltä rahoittajilta, niin kuin taide- ja kulttuurialan säätiöiltä ja taiteen edistämiskeskukselta ja niin edelleen, niin kun haetaan näiden taiteen rahoittajien ulkopuolelta, niin täytyy pystyä sanottamaan sitä, että mitä hyötyä tästä taideprojektista on, jotta se rahoituksen saaminen olisi mahdollista. Ja se on taito, jota voi harjoitella ja oppia, mutta johon myös jota voi lukemalla ottaa haltuun. Eli tähän myös tämä meidän käsikirja antaa eväitä, kun kerrotaan siitä, että mitä vaikuttavuutta taidetoimintaan liittyy silloin, kun taidetta viedään taidemaailman ulkopuolelle tai toteutetaan taidemaailman ulkopuolella. Terese on palannut linjoille. Terese on palannut, eli pieni briefaus oli tässä välissä tähän meidän käsikirjaan, ja nyt annetaan puheenvuoro takaisin Tereselle. Joo, jotain tapahtui linjoissa ja niin kuin huomataan, niin aina jotain yllättävää voi tapahtua, joten ollaan joustavia. Nyt mä sitten jaan täällä mun uudestaan tätä näyttöä. Ja sanokaahan ihmeessä, kun se näkyy teille kokonaan, koko ruudun kokoisena. Näkyykö siellä? Näkyy. Hienoa. Eli
onko mulla noin 5-7 minuuttia aikaa vielä loppuun? Kyllä. Hyvä. Eli tekemällä oppii ja onnistumiset voi kääntää oppimiseksi. Se oli se, mitä halusin tuohon slaidiin vielä sanoa. Sitten minulla on tämmöinen lyhyt case study, joka on vähän niin kuin esimerkki pohjana myöskin sit mun tämän päivän toiselle osiolle, siihen näyttelybudjetille. Eli tässä on kaikki samat tiedot, ja tämän pohjalta mä olen tehnyt sen budjetin sitten esimerkiksi teille. Niin käydään lyhyesti läpi, millainen case on kyseessä. Eli tässä taidenäyttelyssä on tämmöiset rajoitukset, eli sen järjestää yhdistys, ja siihen on värvätty 4 taiteilijaa, ja ne on mietitty taiteen ja persoonan mukaan yhteensopivaksi tiimiksi, ja tähän on mietitty näyttelytilaksi yhteistyökumppanuuden kautta saatava maksuton tila. Ja ajankohta on ensi kesä, 3 kuukautta ja auki tiettyinä päivinä. Työryhmään lukeutuu kuraattori-tuottaja, taiteilijat, valokuvaaja, videokuvaaja, graafinen suunnittelija ja näyttelyvalvoja. Tämän näyttelyn tavoitteisiin lukeutuu muun muassa tietyt taiteelliset ambitiot. Halutaan tehdä vaikuttava, moniaistinen, hieno näyttely, joka ehkä ottaa kantaa johonkin tärkeisiin ajankohtaisiin aiheisiin. Tavoitteena voi olla myöskin yleisön vastaanotto. Toivotaan, että saadaan hyvää palautetta, että se on ollut koskettava, se on ollut elämyksellinen. Halutaan luoda saavutettava näyttely ja myöskin luoda sellaista tunnettuutta näille taiteilijoille. Eli tärkeää on somessa ja lehdistössä näkyvyys. Kävijämääräksi tähän tavoitteeksi on laittu 550 kävijää ja taloudellisen tuloksen tavoite on vähintäänkin 0 tulos, koska tähän budjettiin on laskettu sisään jo kaikki palkkiot. Sitten mennään eteenpäin. Aikataulu tässä on sillä tavoin mietitty, että lähdetään suunnittelemaan aikataulua projektia hyvissä ajoin, jotta ehditään hakea rahoitusta. Ja ollaan määritetty välideadlineit siihen, että milloin mitäkin pitää tehdä. Ja palaverikalenderikin on luotu ja sitä projektin edistymistä seurataan sähköpostitse. Ja aikataulu on ollut varattu riittävästi bufferit ja jos jotain unohtuu tai ei ehditä tekemään, niin kuin yleensä aina käy, enemmän tai vähemmän. No, mitä tärkeitä tehtäviä olisi vielä tässä tämän toteutumisen kannalta? No tietenkin rahoitus pitää hankkia, ja tässä mä haluan tuoda vähän laajemmin tämmöistä erilaista tulopohjaa esiin. Eli tämä on pääsymaksullinen näyttely, joten tässä on tulorahoitusta. Tähän haetaan avustuksia ja sitten myös rahanarvoisia yhteistyökumppanuuksia, joilla katetaan erilaisia kuluja. Sitten totta kai sopimukset. Ne pitää aina tehdä ja ajoissa. Ja niissä sovitaan sitten työryhmän vastuista, oikeuksista ja palkkioista. Eli muistakaa, palkkiot pitää aina tekijöille maksaa. Näyttelytilakin pitää hankkia, joten ne neuvottelut tulee sopia yhteistyökumppanin kanssa hyvissä ajoin. Ja työryhmä kootaan. Siinähän voi käyttää erilaisia tapoja, joko open callia tai sitten kuratointia. Ja niiden työryhmän jäsenten kanssa kannattaa tavata hyvissä ajoin, jotta se luo hyvän lähtökohdan sille yhteiselle työskentelylle. Sitten tietenkin mietitään, että teema ja teokset, että onko se kuraattorin päätöksen alainen vai jätetäänkö taiteilijoille tietty taiteinen vapaus. Tuossa viimeisenä kohtana on taidenäyttelybudjetti, ja sehän on järjestäjän vastuulla laatia ja seurata. Siitä kerron tosiaan tänään myöhemmin lisää enemmän. Oliko siinä? Katsotaan vielä. Siinä oli kaikki tästä case studysta. Ja tähän loppuun ennen kysymyksiä kerron vielä sen, että olen kirjoittanut tästä aiheesta pari vuotta sitten blogikirjoituksen Globe Art Pointin omaan blogiin, kun osallistuin heidän yhteen yhteisötaideprojektiin. Se on englanniksi ja löytyy tuosta linkin kautta. Ja siinä mä käsittelen sitä, kuinka tärkeää on asettaa rajaukset projektille, jotta se voi onnistua.
Ja kuten alussa mainitsin, niin mulla on myös oma blogi, Taide ja raha, ja siellä mä käsittelen näitäkin aiheita. Muun muassa yksi mun luetuin blogi on semmoinen kuin taidenäyttelyn, kuka maksaa taidenäyttelyn viulut, taiteilija vai taidenäyttelyn järjestäjä. Ja tuossa on vielä mun Instagram-tilit listattuna, jos joku haluaa seurata mun tekemisiä sitten somen puolella. Ja tässä kohtaa mä annan puheenvuoron sinne järjestäjille. Onko tullut mitään kysymyksiä? Joo, kyllä. Eli täällä on yksi kysymys siitä, että kun rahoitusta hankkiessa täytyy olla jo näyttelysopimus tehtynä, niin kuinka sitten, jos tavallaan sitoutuu näyttelyn järjestämiseen ja sitten ei saakaan apurahaa, niin miten toimisi tämmöisessä tilanteessa, että onko joo. No siinä on, yleensä kun mä solmin mitä tahansa sopimuksia, ja mulla on joku palanen siinä vielä auki, esim. Rahoitus, niin mä teen niin sanotun ehdollisen sopimuksen, jossa lukee, että projektin tai tämän sopimuksen toteutuminen edellyttää rahoituksen toteutumista X päivämäärän mennessä. Ja sitten jos ei se ole toteutunut, se raukeaa se sopimus. Ja sen sopimuksen voi muotoilla esisopimukseksi. Se on neuvottelukysymys ja tietenkään kaikki ei välttämättä halua tehdä semmoista sopimusta, mutta itse olen laatinut useita semmoisia yhteistyökumppanuussopimuksia, jotka on ollut esisopimuksia. Kiitoksia tästä. Tämähän on erinomainen niin kuin, tavallaan kaikenlaisessa toiminnassa, paitsi näissä näyttelytoiminnoissa, että todellakin voidaan laatia sellaisia yhteistyösopimuksia, jotka on ehdollisia siihen, että rahoitus saadaan. No mä olin tuossa sillä kun sä tipahdit, niin sanomassa siitä, että kun tämä ehkä useimmille on tuttua se rahoituksen hakeminen ja projektimuotoinen toiminta juurikin näyttelyissä, mutta kun mennään uusille toimikentille, vaikkapa yhteisötaiteilijaksi tai yhteistyöhön sote-sektorin kanssa, niin yksi avaintaidoista on ehkä se, että pystyy sanottamaan, että mitä hyötyä tästä taiteesta on muuta. Mitä sä ajattelet tästä? Kyllä. No sitä mä vähän tuossa kirjasinkin noita niin kuin tavoitteiden muodossa, eli mitä tavoitteita projektilla on. Sehän niin kuin jo ihan lähtökohta sille projektille, että onko sillä jotain vaikuttavuustavoitteita, kävijämäärä, halutaanko niin kuin jotain tiettyä kohderyhmää saavuttaa, halutaanko mennä johonkin semmoisiin paikkoihin, missä tämä kohderyhmä on saavutettavissa. Eli totta kai ne on itselle ihan tosi hyvä käydä ensin läpi ja totta kai rahoitushakemukseen, mutta se on niin kuin, erittäin tärkeä alue miettiä ne vaikuttavuuskysymykset. Ja nyt kun kuuntelin sun vastausta, niin huomaa, että sä lähestyt tätä myös niin kuin hyvin konkreettisesti määrällisinä tavoitteena. Kyllä. Se on varmaan johtuu siitä, että on ekonomi, niin tykkään numeroista. Mä tykkään mitata ja määrällistä asioita. Ne muodostuu mulle jotenkin konkreettisemmiksi. Ketä projekti tavoittaa, kuinka suuri se vaikuttavuus on sitä kautta, että siinä on X määrä osallistujia, joita se taide tai toiminta sitten puhuttelee, jonka hyvinvointiin se on merkityksellistä ja niin edelleen. Todellakin tänne chattiin saa laittaa muutkin kysymyksiä, mutta mä annan puheenvuoron Roosalle, että kuinka meidän ohjelma jatkukaan. No niin, kiitoksia. Eli seuraavaksi esittelen teille pientä koontia erilaisista digitaalisista työkaluista, joista voi olla hyötyä siinä kuvataiteilijan työssä, projektisuunnittelussa ja viestinnässä ja monenlaisessa. Pieni hetkinen, niin laitetaan täältä diat näkyviin. Kiitos paljon Terese puheenvuorostasi ja taas Kiitos. Erittäin mukavan konkreettisista vinkkeistä. Noin. Näkyykö nyt? Kyllä näkyy.
Tässä tosiaan on melko kattavakin koonti erilaisia työkaluja, niin en käy näitä hyvin yksityiskohtaisesti jokaista läpi, vaan tämän esityksen on tarkoitus tulla sitten sinne hankkeen verkkosivuille teidän kaikkien saataville, niin voitte sitten vielä palata näihin ja katsoa, että mitkä näistä on teille niin kuin itsellenne sellaisia, mitkä voisi olla tarpeellisia. Sitten tutustutte rauhassa, vertailette ja sitä kautta sitten valitsette, että onko ehkä joku sellainen näistä, minkä voisitte tai haluaisitte ottaa käyttöön. Ihan ensimmäiseksi esittelen tässä, kun kuitenkin kuvataiteilija joutuu tekemään julisteita ja somesisältöä ja monenlaista visuaalista materiaalia, niin suosittelen tutustumaan tähän Adoben Creative Cloud-ohjelmistoon. Se on erittäin laadukas ja ammattimainen ja hyvin paljon löytyy myös oppimateriaalia sitten verkosta. Eli tämä on iso ohjelmistokirjasto monenlaiseen kuvan käsittelystä graafiseen suunnitteluun. Mutta koska nämä ohjelmistot on kuukausimaksullisia, niin niistä voi tulla taiteilijalle aika iso potti maksettavaksi sitten. Niin olen tähän myös koonnut listan erilaisia edullisempia tai jopa ilmaisia vaihtoehtoja. Esimerkiksi vektorigrafiikan toteutukseen tämä Illustrator, joka on Adoben ohjelmisto, on myös mahdollisesti korvattavissa Inkscapeillä tai sitten vähän edullisemmalla Affinity Designerilla. Tässä Adobessa on se, että kun se on kuukausimaksullinen, niin siitä voi vuosien varrella kertyä aikamoinen potti, kun taas sitten Affinityn ohjelmistot on kertamaksullisia. Niin siinä voi selvitä aika paljon halvemmalla. Tutustukaa näihin rauhassa. Mutta erittäin lämmin suositus Canvalle. Se on selainpohjainen, helppokäyttöinen suunnittelutyökalu kaikenlaisten visuaalisten materiaalien toteutukseen. Ja kun aikanani valmistuin AMKista graafiseksi suunnittelijaksi, niin Canva oli vielä ihan lapsenkengissä ja pidin sitä semmoisena pilipali-leikkikaluna, mutta nykyään se on kehittynyt aivan valtavasti. Sielläkin on tekoälymoottoreita käytössä, siellä voi tehdä tosi monenlaista ja siellä on valmiita pohjia melkein mihin tarkoitukseen vaan. Lämmin suositus, tutustukaa siihen. Siitä on olemassa sekä ilmainen että maksullinen versio. Tässä on pieni screenshotti siitä, että miltä siellä näyttää sisällä, eli teidän kaikki suunnitelmat tulee sinne nätisti riviin ja sitten niitä klikkailemalla niitä pääsee muokkaamaan. Tämä käyttöliittymä on todella semmoinen intuitiivinen, ja plus, että opetusmateriaalia löytyy esimerkiksi YouTubesta pilvin pimein. Tässä on esimerkiksi kuva siitä näkymästä, kun olen Teresen webinaarin somekuvakkeen siellä tehnyt. Sitten tällaisia muutamia työkaluja teidän esimerkiksi teosten arkistointiin, kokoelmien hallintaan, myyntiin ja esittämiseen on myös olemassa. Niitä on sekä maksullisia että ilmaisia versioita olemassa, mutta yleensä nämä laadukkaammat maksaa sitten ja monesti just kuukausimaksullisia ovat. Joskus sisältöjen luonti ja hallinta voi olla aika niin kuin yllättävänkin aikaa vievää ja väsyttävää ja voi olla raskas ajatus taiteilijalle, että taas pitäisi tästäkin tehdä joku somejulkaisu, niin suosittelen kokeilemaan, että voisiko käyttää jotakin sosiaalisen median hallintaohjelmaa tai sovellusta, jonka kautta voi myös etukäteen aikatauluttaa niitä julkaisuja niin, että sun ei tarvitse olla sillä hetkellä itse painamassa sitä julkaisunappulaa, vaan sä voit vaikka useamman julkaisun luoda etukäteen. Tässä on myös tämä CapCut, soveltuu hyvin somevideoiden editointiin, ja VSCO sitten on erittäin suosittu kuvanmuokkaussovellus Instagram-julkaisuille. Vähitellen kannattaa myös tutustua näihin tekoälymahdollisuuksiin, ei suinkaan niin, että ne tekisi teidän työn, vaan ne voivat tukea siinä. Esimerkiksi vähän hioa, jos on vaikeuksia miettiä, että miten mä tämän nyt sanoisin silleen hienosti ja raflaavasti ja miten mä myisin tätä mun projektia tai ideaa tai näyttelyä, niin tältä voi saada hyviäkin ideoita siihen, että miten keksit raflaavat myyntilauseet.
Ja myös kuvien generointiin, esimerkiksi mallikuviksi tai osaksi teosta, niin suosittelen kokeilemaan, että mihin nämä erilaiset työkalut pystyy. En käy tarkemmin läpi näitä, että käykää tutustumassa sitten näihin dioihin ja käykää naputtelemassa hakukenttään, että minkälaisia nämä eri ohjelmat on. Tästä hyvää tiimijohtamista painotti Terese, ja tässä on tällaisia niin kuin muutamia työkaluja, joiden avulla tiimikin voi pysyä kartalla siitä, että missä mennään, mitä to-do-listalla on ja minkälaiset aikataulut ja mikä oli kenenkin vastuu. Nämä on kaikki hieman erilaisia keskenään ja näissä on omia hyviä ja huonoja puolia ja näihinkin kannattaa vähitellen tutustua ja valita sitten sellaiset, mitkä on niin kuin oikeasti itselle hyödyllisiä. Tässä on esimerkkinä Trellon tämä työpöytä, eli tähän voi esimerkiksi luoda tällaiset, mulla on itsellä tämä käytössä, niin luoda itselle tämmöiset ihan listat, että mitä sun piti tehdä ja mikä on sulla työn alla ja mikä on tehty. Ja nämä voi itse myös niin kuin määritellä, että mitkä otsikot näillä on. Voit määritellä niille niin kuin kiireellisyysluokituksen ja sitten tämä on se ilmaisversio, mutta sitten tässä niin kuin maksullisessa on vielä lisääkin sitten ominaisuuksia ja kalenteria ja jakomahdollisuuksia muulle tiimille. Onko mulla aikaa vielä? On. Hyvä. On kyllä. Hyvä. No niin, kohta sitten Terese esittelee meille Google Sheetsin käyttöä budjetoinnissa. Ja sitten pohdin tällaista asiaa, että yksi iso kuluerä taiteilijalla voi olla, että jos hän kuukausittain maksaa esimerkiksi kirjanpidosta, ja ehdottomasti suosittelen, että jos se on itselle sellainen vähän harmaita hiuksia aiheuttava aihealue, jos sulla on vaikka toiminimi tai niin kevyt yrittäjyyttä tai muuta, niin ehdottomasti kannattaa tukeutua ammattilaiseen kirjanpitoasioissa. Mutta sitten taas, jos oot jo konkari ja tiedät, mitä teet, niin voi olla aiheellista. Tätä kautta voi hieman rahakin säästää, jos tutustuu johonkin sovellutukseen, minkä kautta kirjanpidon voi tehdä itse. Varsinkin, jos se on yhdenkertainen kirjanpito. Kahdenkertaisen kirjanpidon tekemiseen suosittelen kyllä ehdottomasti ammattilaisen apua. Sitten tässä vielä muutama väline, joiden avulla voit hallita tiedostoja, arkistointia. Moni on varmasti jo vähän tutumpi, mutta erityisesti suosittelen isojen tiedostojen, kuten vaikka jos painatatte julisteita tai joitain julkaisuja, niin isojen tiedostojen siirtelyyn suosittelen WeTransfer-verkkosivua. Sen kautta pystyy isotkin jutut laittamaan ilman, että menee sähköpostitukkoon. Ja vielä viimeiseksi haluaisin tässä todeta, että on hyvin vaikea kasata sellaista tyhjentävää listaa kaikista työkaluista, mistä voisi olla ehkä teille hyötyä. Kaikkein tärkein juttu on se, että sä itse selvität itsellesi, että mitä tarvitset, ja sitten lähdet rohkeasti etsimään tietoa. Ja kannattaa, jos vaan suinkin sujuu, niin pyrkiä etsimään tätä tietoa englannin kielellä, koska silloin monesti ohjemateriaalia on paljon helpompi löytää. YouTubesta löytyy paljon ilmaista oppimateriaalia ja sitten LinkedIn Learningin kautta on mahdollista päästä niin kuin opiskelemaan ihan pitkällekin, mutta tämä on sitten maksullinen vaihtoehto. Mä oon käynyt läpi paljon tämmöisiä vaihtoehtoja, missä on niin sekä ilmainen että maksullinen versio, ja kannattaa ehdottomasti aina ensin tutustua siihen ilmaiseen, mutta varmistu siitä, että se sitten myös säilyy ilmaisena eikä sisällä piilomaksuja. Ja ihan ennen kuin mitään verkossa olevaa palvelua otat käyttöön, niin kannattaa aina ensin tutustua käyttäjäkokemuksiin. Kirjoittelet sinne Googleen tai Bingiin vai mitä nyt käytätkin, että mitä kokemuksia ihmisillä tämän sovelluksen käytöstä on. Että voit varmistua siitä ensinnäkin, että se on turvallinen ja oikeasti sulle hyödyllinen, ettei mene aikaa tai rahoja hukkaan. Näin, tällainen kokonaisuus mulla.
kysymys, mitä tarkoittaa yhdenkertainen ja kahdenkertainen? Okei, täällä oli chatissa kysymys, että mitä tarkoittaa yhdenkertainen ja kahdenkertainen kirjanpito. No, se tarkoittaa sitä, että se kirjanpito, tämä on oikeastaan varmaan ehkä Teresen parempi vastata tähän kysymykseen. Haluatko vastata? Joo, eikä yhdenkertainen kirjanpito, niin se on, siinä ei mun mielestä ole tasetta ollenkaan, eikä se ole niin kuin tulot ja kulut, eikö se ole niin kuin, noilla toiminimillä on semmoinen. Mutta sitten jos on yhdistys tai osakeyhtiö, eli yritysmuoto, niin silloin on kahdenkertainen, eli siinä pitää olla tase myöskin, varat ja velat. Kyllä. Eli yhdenkertainen kirjanpito on käytännössä niin kuin rautalangasta vääntäen hyvin yksinkertainen listaus siitä, että mitä kuluja sulla oli ja mitä tuloja sulla oli ja mikä se lopputulos on, kun taas sitten kahdenkertainen kirjanpito on enemmän monimutkaisempi järjestelmä, jossa huomioidaan myös esimerkiksi se, että mitä niin kuin varallisuutta yrityksellä on, esimerkiksi vaikka laitteistot, koneet ja niin kuin muut tällaiset asiat. Mutta nämä on ehdottomasti sellaisia asioita, mitkä itselle täytyy selvittää, jos olet perustamassa yritystä tai sulla on yritys, että esimerkiksi minkälaiseen kirjanpitoon sä olet velvollinen. Että monesti just nimenomaan pienyrittäjä, toiminimiyrittäjä, niin ei tarvitse olla kahdenkertainen kirjanpito, vaan yhdenkertainen riittää ja silloin sen voi periaatteessa tehdä ihan itse siihen vaikka Sheets-taulukkoon, mutta sen pitää tietysti olla aina ajantasainen. Tästä varmaan pitäisi järjestää ihan oma webinaari erikseen, mutta mennään seuraavaksi eteenpäin. Ollaan jo pikkuhetki